Se olisi tunnollinen. Se ei niinku myöhästeistä olisi pois. Rehti pitäisi olla. No ensinnäkin varmaan täsmällisyys tulisi siinä. Rehellinen, ahkera. Ja Oma-aloitteinen. Tulisi toimeen ihmisten kanssa. No liikunta. Pakko jaksaa. Varmaan hirveästi kannata se alkoholin kanssa läträtä. Niin, syödä täytyy. Nukkuisi varmaan tarpeeksi. Ja myötä sitä luonnostaankin vähän rauhoittuu. Ruokavalio. Mun mielestä viikonloput kannattaa käyttää siihen, että oikeasti sit lepää. Kaikki puhuu toisilleen mukavasti. Kaveriporukka. Arvostaa tosiaan niitä kanssatyöntekijöitä. Toiset niinku auttaa toisia. Kaikilla on niinku siis semmonen mukava olla siellä. Pitää työajoissa kiinni ja että on hyvä siinä mitä tekee. Se osaat asiat, Ammattilaisuus. se näytät ammattilaiselta. Hallitsee työnsä. Osaa tietenkin hommansa. Ammattilainen. Elämä, työ ja asenne. Loma ja vapaa-aika ja oma aika on varmaan se, mikä on niinku kaikista tärkeintä. Lisäksi niinku liikunta, mulle se on niinku ehdoton semmonen juttu, millä mä pidän pääni kondiksessa. Vaarana on sitten se, että lähtee niinku bilevaihde liian isosti liikenteeseen ja siitä kun onnistuu vaan välttämään ne kiusaukset, baarien kiusaukset ja ajattelemaan asiaa oikeasti ammattilaisen niinku näkökulmasta ja miettii sitä, että huomenna mun täytyy olla työkykyinen, niin se on se, miten me ollaan tämä asia järkeilty. Kyllä. Ensin työt ja sitten vasta huvit. Se, että että tulee paikalle ajallaan. Mulla on semmoinen kolmen pisteen motto, mitä ammattilaisuus on, niin se on tahto, taito ja tieto. Ne kun yhdistyy, niin sillä mennään pitkälle. Kyllä, sieltä se tuli kuin apteekin hyllyltä.